No niin, ja Mateen nylk hommia nyt sitten. Tuolta evään takaa avataan kerralla, että saa evää pois siinä samalla. Tässä on tarkoitus myöskin niinkö nylkeä tämä silleen, että saa nahka kerralla pois. Tuolta justiin nahan alta vain vetää. Ja eviä toiselta puolelta. Näin, paketti auki. Sitten täältä saa piheet. Nahasta kiinni. Ja lähdetään vetämään nahkaa. Näin siististi. Lähteepi Matelta nahkapinnasta. Vähän voimaa tarvitsee, mutta tänään oli kerralla. Noniin. Se on siinä. Nyt se on sen. Ja sitten suolet pihalle tämän toimen jälkeen.